Että nää niinku hardin renkaat voi olla oikeesti aika kova. No yllätys yllätys, että hardin rengas on kova. Mutta niin. No niin, Susiliiga 3. kauden toiseksi viimeinen kisa Azerbaijanissa. Shortti aikaa jo tähän ja sitten kisa. Oho! Mun on saattaa sen bensan taas, nonni. Tää ei ollut mutta se oikea suunta. Ups. Sit mennä. Miks mä muuten ajan softeella? Eiks mun pitää ottaa mediumi? Ihan yhden kiekko. Yks kiekko vedetään näin. Ei kyllä yhtään luottoa autoon. Sekunti paranee ne. Mä oon puolitoista sekkaa paremmin. Se menee... Mitä 1.40? Kakkonen. Onni heräs vasta niin. Oho. Fuck! Oi saatana! Kiva piti laittaa inviteeni! Auto vittu seinää. Joo, 360 jos medium. En mä tiedä, okei, ei pitänyt tulla, mutta... Ajaa vaan nätistä. Mä vedän retiä. No parantaa. Oho, nyt pitää kyllä tytsi niin saatana kovaa tätä. Ja siellä tota noin tulee tuloksia Inee Majava viimeisenä. Nyt tulee kelkka. Erssi vähän hukassa. Katsotaan mihin pystyy. Just vittu aivastus tähän. Parantaa 40 jää meitsistä 10, mutta nousee sinne 7. Sitten tulee onni. Ja onni siitä 8. Vähän sen jää kelkasta. Aika hyvää vauhtia näillä molemmilla. Ja kukas sieltä tuli Ksytsi varikolle. Nyt tulee Konsta. Konsta parantanut huimasti 80 paremmin. Saattaa mennä meitsi ohi tossa. Softin renkaat siinä sitten alla. Ja Konsta nousee 5. Kyllä. Ja Ukele Inva. Ja nyt tulee Leevi. Leevi kans. Saako Leevi tästä GPstä pointsit? Leevi 13. Noni. Sytsi otti kyllä aika ylivoimaisen voiton. Mitä ihmettä. Miten voi saada noin hyvää ja 1.386. Samppania toisena, mutta mediumit alla. EMX 3, Tottola 4. Konsta 5. Ihan kelpo aika Konsta. Nyt voisi olla kyllä alfat ihan hyvää settiä tulossa. Mulla tossa vielä mediumit, niin katsotaan miten lähtee. Ja strategia. Jaha, tää näyttää tätä two-stopperia. Onks se medium hardin mukaan se setti tänään? 4-4-5-5 on se nopeampi kuin toi. Hoho! Toi linna voi olla tänään kans paha, kun meillä on ghostingi. Oho, jaha, siellä Oltsu. Sit pitäis saada vähän lämpöä. Vedetäänkö Hamiltonit? Front breakki täysillä. Huhhuh! Toka vika kisa Susiliiga 3. kaudessa. Noni. Jännät paikat. Hidas lähtö näytti olevan. Oho, oho, ei vittu, ei näin. Sieltä meni pari paikkaa. Sitten jos on hyvät siipiasetukset, niin nyt saattaa päästä ohi. Oho, mitäs täällä tapahtuu? Ja vetiks Hamilton mua perseeseen? Mitä helvettiä? Jaa, vihreätä taas. Oho, ja sit lähtee taas botti. Ja kelkka taas seinä. Ja sit on linnaan keltaista. Siellä on Oltsu pyörähtänyt linna. Ai vitsi. Mitä vittu toi Verstappeni tekee? Vitu Verstappen oikeesti! Oliks se vittu siellä takarenkaas kiinni?
Ja siitä tuli ukeekin ohi. Onko se hardella loppu? Napotit ihan käynnissä täällä. Täällä on hyvä konsta! Päästään uke ohi nyt. Jees! Mitä vittu ukea eemiksi? Tai näkö... Ukea sinä ohitti äsken. Pitäkää nyt ne oikeet paikat. Samppania vastaan pitää kamppailla tässä nyt ne. Ei voi luovuttaa. Paitsi käykö tässä taas niinku... Monakos, että mä taistelen... Eiku mikä helvetti se oli se rata, missä mä taistelin. Espanja. Taistelen takana olevien kanssa hidasti vaan itteeni. Tää helvetti tapa. Nyt on kyllä vitun laiton meininki. Vittu tuli jo! Uke tuli vittu ohi, kun oli vittu vielä safety auto. Mä en oo ylittänyt lähteviä vaan. Tarvitaanko Verstappen taas samaan setin? Takapyörääkin vittu aina vitun Verstappen! Ja siellä tallikaveri kamppailee. Ja nyt kyllä kolhasee. Nyt ei oo kyllä mitään tallimääräyksiä siellä. Ja keltassa näyttää mikä juttu täällä on. Tsytsi poikittaa linnassa. Tästä tulee semmonen tallimäärä, että pitäis tää toi konsta tossa ohi. Oi oi, ja sitten miksi kolahtaa. Nyt haetaan ohi. Täältä sisäkautta vaan. Oi vittu, ei saatana kun kolahti! Ei jumalaa, nyt meni oltu ohi. Nyt täällä on joku tulppa edessä. Kuka tuolla on? Oho, nyt lähti Eemiksi. Vittu, pikkasen oikas seitä. Uke tuo edessä jotenkin mitä helvettiä Uke nyt vetää... ...stoppia siinä. Se kyllä vittu, miten täällä on näin hidas meno? Joo, vittu Uke ei tarvitse tulla enää näihin vittu kisoihin. Joo, mitä vittua Uke? Mä en tiedä. Sehän tuli taas jollekin pikku vauvalle vähän känkkä. Oho, he. Mitä vittua Hamilton? Mitä tää Hamilton tekee? Vittu, aletaanko täältä paskoa oikeesti? Joo, en mä tiedä, tää Uke on kyllä vitu pikku vauva. Vaihtaako ne siivi? Joo, Eemiksellä on kyllä tosi paljon huonoa tuuria tässä liigassa. Joo, Eemiksellä on iso rooli, kun se ottaa noita hittejä ja pelastaa muut se. Nyt meni. Majaavalla vähän ongelmia siinä edessä. Tiukas kulmas menti. Ja molemmat alfat ohi, nice. Että tulee Oltsukin ohi. Kyllä Majava. Tuottaa sillä. Vähän halia. Kaveri, vittu miksei jarrut toimi? Ja sitten pyörähdys näköjään siellä. Majava maantiellä poikittain. Oha. Nyt oli kyllä vittu vähän vaarallinen, jos paino jarruu siinä. Okay, clear. Joo, kun se ei kiire ohita vaan rauhassa, niin mä tuun siihen. Aino vaan, että hidasteli konsta perässä, ksytsi tuli sieltä ohi. Herranjestas! Koitin lähteä hakee. Onneksi tuli nostettua se takasiipeen. Muuten olisi ollut varmaan seinässä ollut muutama kerran. Enemmän.
Voin sanoa, että jos nyt tulee 7, niin alkaa itkettä. Yes. Alfat 1-2. 5 kiekkaa jäljellä. Nyt vaan pysytään konstant tuossa Dersiunassa, niin ollaan turvassa ohituksilta. Piti höllää oikein. Oi vittu, sori! Ei! Ei! Eikä! Eikä! Kerkin mennä reseti. Voi vittu! 1-2 kirous meni sinne, niin... Samppanen ainakin tuolla top 10 ulkopuolella, niin ei hätä. Ja Hamilton vaan 8, niin ainakin saadaan vähän tota... pisteeroa napattua. Täällähän on Tottola taas... Ei vittu, mitä kävi? Safety car! Mitä? Mene ineen nyt! Se oli nopea safety car. Nyt se ainakin lähti. Voi vittu! Nyt tulee samppania kovaa takaa. Vittu! Yksi ohitettiin ja toinen tulee samaan tien ohi. Vika kiekka starttas. Ei riitä. Ei kyllä mitenkään. Joo, mitä konsta ysi? Ai ai ai, no niin. Semmonen kisa, huhhuh. Samppania. Tokana, meetsi kolmas. Ei venä, miten vittu tää menee, niin. Syytsi kuitenkin voitti, kortaa se penalti tosta pois. Ja muutama DNF.